Usein luullaan, että joulupukki on leppoisan lihava valkopartainen vanha ukko. Totuus on kuitenkin toinen. Oikea pukki on 160 senttiä teräksistä vartta. Hänellä on krungeparta, trumpettihousut ja moskulaa kengät. Kulkuvälineenä on ketterä Suzuki Swift. Seurataanpa joulupukin keskivertopäivää. Virheellinen käsityshän on ollut, että joulupukki eläisi korvatunturilla. Ehei! Tässä hän heräilee puolelta päivin ankaran viihdeillan jälkeen yksiössään Tampereen Hervannassa. Rakkaat lasit silmille, pipo päähän ja sitten töihin. Tonttujen mukavasti touhuillessa joulupukki vetää makoisat sauhut. Joulupukki, kertoisitteko, miten paja tänä päivänä toimii? Meillähän oli 70-luvulla aika kovaa vääntöä noin niin Tarvajärven Niilon kanssa sitä joulumaaprojektista. No, mulle jäi nää tytöt, Tarvalle jäi paha mieli. No, täytyy myöntää, että tää pajahommahan on silman lumetta, että paketit tulee tehtailta, mutta kyllä tytöille on muita hommia järjestetty. Mitä mieltä, joulupukki, olette tämän päivän joulun vietosta? Nykyisen laman aikana niin joulu voisi ihan hyvin olla 2-3 kertaa vuodessa. Kyllä mulla nää hommat lopu. Joulupukki on ahkera filmihullu. Hänen erityisinnostuksensa ovat eroottiset filmit. Kuvassa Euroopan suurin alan kokoelma. Olen saanut kaikki Vanessa de Riot on tässä ja Holmesin keloja. Tonne päin mennään. Täällä on nämä lyhyet saksalaiset puolikunnassa. Tässä on Ponnahduslauta-niminen pornovideo. Se etkottuu Saksasta. Kyllähän näitä riittää, vaikka kuinka paljon. Joulupukki sulautuu kaupunkikuvaan täysin huomaamattomasti. Muistathan, pukki voi iskeä missä tahansa kadun kulmassa. Vaikka pukki on varsin pieni kokoinen, hänen muorinsa on kursailematon, rehevä nainen. Muori täällä kokkailee. Joo. No niin. Tää on pientä. Mulla on aika kova paine töissä. Jaa. On. Onneksi tulee joulu, niin pääsee purkautumaan. Joulupukki, miltä teistä tuntuu, kun ihmisillä on teistä niin erilainen kuva kuin mitä todellisuudessa olette? Kyllähän Elvikselläkin kaikkia kopioita on ollut, että no kuitenkin näköisiä. Ja nämä partiolaisten ja Lionsien joulupukit, niin ei ne pääse lähellekään totuutta.